Ei. No niin, terve taas kaikille. Se on Petskasella täällä taas. Ja nyt FIFA 15 uusi peli minulla. Sain sen jouluaattona lahjaksi. No, aloitetaanpa tästä pelailu, niin en ole ultimatiivissa tästä, se on nyt harmi, koska ei ole nettiä. Mutta no aloitetaan pelailu, eli käydään täältä nyt vaikka Saksan liigaa sieltä minun lempijoukkueeni, eli FC Bayern München vs. Täältä Espanjan liigasta. Se toi. Nyt siinä. Sitten FC Barcelona. Joo, ja nyt mennään kentälle tänne. Ei mennä harjoituksiin. Koska nää no niin, mennäs pois harjoittelusta. Welcome to EA Sports live coverage of this friendly. Today it's Bayern Munich against Barcelona. Let's get to the Allianz Arena, home of Bayern Munich and 1860 Munich. Joo, en ole kauhean hyvä vielä pelata tätä. Ja valitettavasti ehkä Harry Potter Let's Play voidaan lopettaa, koska en ole oikein hyvä. En osaa tallentaa sitä, niin ehkä saattaa tulla, mutta ei ole vielä varmaa. Saattaa tuleeko sitä. Ei ole vielä ihan varma tuleeko sitä, mutta saattaa ehkä lopetetaan tai ehkä ei. Ja no, pois siitä. Xavihan ei tee maalia. Ja nyt. Kiitos kun vedit sinne päin. Ei, mä oon nuubi sitten mä sanoin. Ei. Aloittelee ja kukaan tästä näin tulee, niin. Joo, lempipelaaja on Müller. Tästä joukkueesta. Ei! Lähellä oli. Ei pitää replaytä. Se on meidän. Tonne. Ei! Vitsi. Melkein maali. Mutakaa pussi. The manager's going to take him off, and the player, I think, agrees with it. He's maybe saving himself for another day, just in case there's a risk of aggravating an injury. It might have been something that they were aware of that had been digging in, so no point in taking chances. Hyvin meni siis se minulla ainakin. Joo, ja lähettäkää kommentteihin, että miten teillä meni. My final thoughts on that disappointing Barcelona season of 13-14 and the Tata Martino saying goodbye when he got another year in his contract. Was the way their fans stayed and supported Atletico Madrid, or at least appreciated Atletico Madrid, who took the title. Shots on here. Se oli hieno. No niin, korjassa lisää näitä maaleja. Se on FC Barcelonan aloitus. Messi veikkasi. Jos on Messille numero 10. Messi syötti. For the win. They can get to their instant judgment and movement by the goalkeeper. His starting position was very good and he showed a nice bit of pace to get out there. On siitä ja into the face of the opposition. Sinne Lewandowski. Pedro. Peli jatkuu. It's Messi. Xavi. Nyt mennään tekemään maali. Robert Lewandowski. The work rate here is absolutely incredible. His manager is absolutely loving the work rate he gets through. No niin. Sitähän kulmaputku tänne, niin mä antaisin pallon ja sen maalin. Meni sitten pitkän. Ehkä vähän liiankin pitkä. Koska me itse kikkaa.
Messi. Messi on kammo. Neymar. Neymar. Almost lost his footing. Mitä? Keeps going. Varoitus tuli oikealle. Ei. Ei. Goal. No mä. Kuka fuki? Fantastic goal. Joo, Messi! Älä Messihän teki. Is 2-1. Joo, ei vieläkään ole tulossa 10 suppan spesiaali. Ehkä on tulossa Naamon paljastus. Ehkä. Ei ole vielä ihan varma. Joo, se on ja veto. Ei! Oh, the goalkeeper's kept it out of him. Oh, offside fans there. His defenders will thank him for that. Iniesta. Ehkä vähän liian lyhyt. No, mitä mä... Barcelona awarded the Hieno goal veto. here. Nehän vetää sinne, niin se räjähti. Javier Mascherano. Talk about making the most of his shooting opportunities. One team has done that, while the others been. Ei mitä! And in comes the referee Voiko se Hubaka just here. tehnyt maalin? Tai no, ehkä tehnyt maalin. Sergio Busquets. Ja nyt ottamaan Back pois. to Mascherano. Xavi. Ei, no se saa. Tää vasta aina pelaaja, kun on rankkaamassa. Great tackling technique to win the ball cleanly. Nyt lähtee. No ei. Ota pois. Oiko? Keep going with some difficulty. Lionel Messi. Keeping the move going. In with a challenge. Good save. Nyt lähtee. Sprintti. Iniesta pois. Tremendous understanding from these players. Nyt on keskittynyt tähän yhteen. Jos on meidän. Go over the line. Robben sinne, niin ei ollut tarkoitus vetää sinne. Siis heittää sinne. Iniesta. No. Pedro. Well, here comes the support. Oishan se kaikki minun pitänyt ohjata. Ja sinnehän mä syötän ja sinnehän mä syötän. And it's with Robin. Ja nyt hän sprinttaa. No. Ja nimittää pallon ja nyt hän syöttää. Robin. Nimittää pallon. Nyt hän on kamppimassa. Menee rajan ulkopuolelle pelleillä. Koska sehän on järkevää tehdä pelissä. That's a good place to win the ball. Se on todella järkevää. No siinä kyllä. Hei, se on noin. Se meidän vuonna. Se oli noin. Ei, pistä sitä. Hyvä kun teit siihen. Pitää. So important for the modern day keeper to adopt a good starting position and to act as the sweeper for that back four. Joo, niin ehkä niin. Seuraavana kesällä tulee lisää trampakenttiä. Siinä saatan osata jo tuplapäkin silloin. Ja sitten tulee ehkä kesällä tulee, jos on joku spesiaali, niin jotain temppututoriallakin saattaa tulla. Yeah, that's top class from really did. Joo, no aloitetaanpas tässä puoliaikaa hyvä lopettaa, joten... Joo, hävittiin tämä puoliaika, joten heipä hei! So we reach half time. 2-1.